tulppaanisipuleesta lähtien, niin siinä on ollut tapana romahtaa. Eikö tämä ole tyypillistä eurooppalaisuutta? No kyllä se on amerikkalaisuutta. Kyllä ne on sieltä. Maassa on silloin 95, koska EU-jujuttajat oli jos pidetään nimet sanomaan. Neuvottelijat helpottiko hänen oli vastaan kovasti, mutta hänen kahdella pojalla olisi hyvät paikat EU-ssa, niin sitten mieli muuttuu, mennään vaan sinne. Siellä nyt ollaan. Aivan. Kiitos, eikö tässä ole NATO on suhteessa aivan samaa juttua. Aseet on siellä Ukrainalla lähellä. Sama juttu kuin EU-aseetit siellä uhkaamassa sitä ja uhkaamassa tätä, että tulette ne määrätylle henkilölle luvata hyöppäin. tästä soitosta? Toukokuussa Eurooppa tunkee kokeisiin kävistä ja ukkonaista muuttelusuhteluiden politiikan muodossa, näin ainakin. Mutta mitä eurooppalaisuus tarkoittaa käytännössä? Mitä voisi käydä Euroopan tunnusmerkistä? Soita meille